teltas. No, no, jotenkin nukuttu tää yö. Kello 7. Me pitäis lähteä löytää se helvetin reitti ennen kuin noi kaikki muut tulee jostain. Siis silloin mulle ei ole mitään mahista ottaa drone-videot, jos se on ihan täynnä niinku turisteja paikka. Mut ei mitään hajua missä toi reitti on. Pakko syödä vähän aamiaista ja sit lähtee. Joo. Katsotaan. Tuleeko se selviämistaistelu vai menestystarina? No, niin totta. Me ollaan jossain täällä. Ei mitään haju, mistä suunnasta me ollaan tultu ja mihin päin pitäis mennä. Kunhan selvittää takas joskus, se olisi se pääjuttu tällä hetkellä. Hemmetin kauan tää retki on jatkuu. Ja eilen käveltiin varmaan kuin 5 tuntia. Ja meidän pitäisi olla aika lähellä. Musta tuntuu, että me ollaan Marsissa. Siltä tää maisema vähän näyttää. Me oltiin menossa väärään suuntaan. 7 kilsa pääsi parkkipaikkaan. Eli se pitäisi olla 4 kilsa päästä tää loppu. Ai vitsi. Härsyttävää. Jimmy, tuu. Dramaattinen taivas. Sinne repesi tommonen aukko, mistä tuli auringonvalo. Loppu on lähellä. Siis ei loppu sille elämälle vaan tämän reitin. Tämän vaelluksen loppu. On tässä varmaan vielä pari kilsaa. Siellä se Jimmy menee. Sillä on yksi laukku, sillä on helpompaa. Siihen nähden mulla on aika ennennäkemätön tahti. Että mulla on tää hemmetin drone-laukku kanssa. Ai vitsi, kun mä oon ihan rikki oikeesti. Ihan rikki. Rikki. Vittu. Troll tynga. Tynga on niinku kieli. Me ollaan trollin kielellä. Meitä on trollattu niin p***tää. Tää vuori on trollannu meitä. Ei ihme, tän nimi on troll tynga. Pimeessä meitä ihan väärään suuntaan ja löydetty niitä T-kirjaimia aamulla. Lähettiin kohti niinku alkuun. Mä juon nytte. Matka on noin 1-2 kilsaa jäljellä. Ihan loppumetrillä ollaan siis. Me saatiin just kuulla, että me ollaan ainoat, ketkä asiaa kohta. Tässä oli tyyppi, joka oli ollut täällä lähellä yöteltassa. Se oli just tullut sieltä. Ja meitä jäljessä on pari aasialaista ja sitten niiden takana pari muuta tyyppiä. Ja siihen asti kun ne tulee, niin meillä on tää ihan kokonaan itsellämme. Kuinka pitkä tää on? Oikeesti. Missä se on, helvetti? No drone flying within a radius of 150 meters from Trolltunga. Mä en tiedä, kuka täällä sitä valvoo. Täällä. Me oltiin täällä ekana. Ei mennyt kauaa, kun tänne alkoi jo tulla väkeä. Ei täällä kauheasti ole nyt vieläkään, mutta koko ajan enemmän. Jono ei ole vielä. Mut kuulemma siinä 10-11 aikaa tyypit joutuu ottaa 1,5 tuntia. Oikeastaan. Joo.
hyvä, että meillä oli se joku 10-15 minuuttia ihan meidän vaan. Tuota toista painavaa laukkoa on kantanut rinkan lisäksi, niin selkä on ihan rikki. Ihan rikki. Ai vitsi. Kädet on jääs. Tai siis toinen käsi on jääs. Koska joku unohti hanskat. Ja mä laupiana samariana tietenkin sanoin, että ota tästä. Ja mä annoin vielä oikeen hanskan. Niin mä annoin oikein hanskan. Ja annoit vielä sun saakelin makupussi pati. Tää oikein. Siinä on eppinen paikka kosi. Siinä kosittiin just ja... Me nähtiin kosinta. Kyllä ja... No, sanoiko se kyllä? Tai nyt tästä voi... Pusuista päättelee. Ja molemmat selvis hengissä. Onnellinen loppu. Mä en tiedä millainen loppu meillä on. Pitää päästä jotenkin takaspäin kanssa. Ja olla aika rikki. Onneksi meillä on teltta, me voidaan nukkua tää yö. Mennä huomenna. Jos me eksytään taas matkan varrella. Mä lähden nyt. Lähetään. Joo, tää oli joo. Joo, mut siis come on. Come on! Jimmy just laski. Monta kilometriä se on kävellyt kahden päivän aikana. Ja sit me alettiin miettiä, että monta niistä on niinku turhia. Niin saattaa olla, että aika 50-50. Ihan eilen tuli pikkasen niin turhia, kun etettiin GoProta. Sitten tuli turhia, kun mentiin ihan väärään suuntaan. Ja tänään tuli, kun mentiin kohti niinku alkua. Oh, ja eilen sul tuli. Ei kun toissapäivä sul tuli. Niin. Ihan sikana. On tää alamäki silti vähän ehkä kivempi kuin ylämäki. Mut on tää jollain tapaa aika p***mainen. Ei ollu. Mut tasainen, se on niinku ehkä paras. Tuossa tulee sellainen vuoriopas, joka on erikoistunut öihin. Joo, sitä mä mietin heille yöllä, että vois rupea semmoseks. Mä kuljen sen massiivisen valoheittimän kanssa. Susta tulee semmonen vuoriopas, joka on erikoistunut löytää asioita, jotka on kadottanut. Ei kyllä osallistuu tähän. Ihan rikki. Ihan rikki. Niin paljon kamaa. Vihdoinkin tää p***a ohi, voi p***u. Vittu se on p***a. Joo, Jimmy tuli hakemaan mut tosta kirsan päästä autolla, vaikka se oli kielletty. Mun käsi pitänyt tehdä tänään kaikkea kielletty, mut p***a. Vii p***a. Vittu kun sekin p***a. Kun rekkakuskin lisäksi äsken. Tästä suuntaan ylöspäin. Ei vittu, pakko se kerätä itteni ja pakottaa itteni vaan sanoa, että tricking completed. Niin just, meillä on vielä pari huippua tässä vaan. No joo, ne on helppoja. Ne on helppoja. No, mikä se oli? Tricking completed? Tricking completed. Ei voi muuta sanoa. Pakko se nyt on sanoa. Nyt kiinalaiseen syömään. Ja vähän pipiä ja vähän... Tinderi rynkkaalla. Peli sanoo noin, mutta mä sit sanon, sä sen sanon. Niin, mä tiesin.
ollaan taas samassa ravintolassa kuin eilen. Mut aika hitosti väsyneempänä kuin eilen. Niissä puheissa, pidetään viimeinen illallinen, niin se oli vähän jotain järkeä, koska näytti jo vähän pahalta yhdessä vaiheessa, kun me oltiin siellä kesken lyötä. Etittiin sen mun superlampun kanssa. Mulla oli semmonen kuvaus LED-valo. Etittiin siellä pimeässä. 11, niin sanotaan. Etittiin siellä pimeässä meidän reittiä. Me eksyttiin ihan väärään suuntaan. Totaalisesti. Ja sitten pystytettiin teltta. Siinä tuli niin paljon, että se melkein lennätti sen meidän teltan niin kuin joku hito leijan. Mä pelkäsin, että se menee muutenkin rikki se meidän teltta, kun se oli niin voimakas tuuli. Voisi sanoa, että vähän niin kuin tuota hurrikaanitasoa. Oli se jotain semmoista. Ja yöllä oli tosi kylmä. Mulla ei ollut takkia päällä, mutta mulla oli silleen huppari ja teepaita. Ja oli jotenkin tosi kylmä. Mä niin toivoin sillä hetkellä, mä olin jossain muualla, koska mä tiesin, että aamulla me ollaan edelleen siellä jossain, missä me ei tiedä, missä me ollaan. Ja meidän pitää löytää meidän reitti Trolltyngalle. Sitten me lähdettiin, käytiin me kuin tunti väärään suuntaan, kun olisin enemmän. Joku ehkä vajaa. Jotain tunti. Mä olin silleen, jes. Muutamia kilometrejä. Niin, mä olin silleen, että jes, kohta me ollaan siellä. Mut ei, me oltiin niinku puoles välissä. Me oltiin menossa takas niinku alkuun päin. Mä olin, että ei jumalauta, todellista. Et 7 kilsaa vielä sinne perille. Et me oltiin tultu väärään suuntaan joku pari kilsaa. Menty kauemmas siitä määrän päästä. No loput me kuitenkin oltiin ekoi. Tai siis... Toki. Siellä oli muita ollut, mutta ne oli lähtenyt, jotka oli... Siinä oli ehkä 2 tai 3. Me oltiin hetken ainoit tyyppejä. Saatiin hyvät kuvat, että saatiin rauhassa olla alasti siinä kielekkeen päällä ja tälleen, että ei ollut toisaalta ei ollut tarpeeksi yleisöä, niinkin voi sanoa. Sekin jäi harmittaa. Sekin jäi vähän harmittamaan. Oltais saatiin jotkut tablat, kun se yksi meni kylpytakin kanssa siihen, niin sitten niin. Silleen vau. Wow. Ja sit se yksi pariskunta, joka... Kosi siellä. Niin se äijä kosi sen naista ja niin. Et mieti, jos siihen suomalaiset olis mennyt alasti. Mut oli hyvä päivä, tai siis vähän kaksijakonen. Kaikki tämmöset eeppiset reissut jonnekin upeisiin maisemiin, ne on hito rankkoi, mut on ne myös aika elämyksiä. Sen arvosta. Jotain pitää antaa aina, et saa sen... Hashtag pitkää perin. Pitkä. Joo, nyt lähdetään Stavangeriin. Selvittiin. Siis mä en tiedä miten, me ollaan jollain lautalla, autolautalla ja täällä on niin hitosti tilaa. Täällä on jotain ihan sikannoita rekkoja ja henkilöautoja. Silti täällä on vielä tilaa paljon.